Läpi suolasten loskakelien ja 1000 kilometrin rankan ajon ja parin kaatumisenkin jälkeen mun Vacole Q20 kokemukset on pysynyt positiivisina, mutta miksi? Ja kuinka pitkä toimintasäde tällä isolla 48 voltin 40 ampeeritunnin akulla oikeesti saavuttaakaan? Mä oon Manaatti, mä oon harrastanut sähköpyöriä vuodesta 2014 asti ja viimeiset 5 vuotta mä oon jakanut mun sähköpyöräkokemuksista videoita tänne YouTubeen, joten laita kanavatilauksia ja tutustu mun kanssa näihin uusiin sähköhärveleihin, kuten tähän Vacole Q20. Eli tässä videossa vastaan juurikin noihin kysymyksiin ja mä kerron mun 1000 kilometrin käyttökokemukset tästä Buy Best Gearin lähettämästä Vacole Q20 retro sähköcruiseripyörästä. Heti ensimmäisenä voidaan alkaa puhua tuosta toimintasäde-testistä. Eli mä lähdin tossa pari viikkoa sitten takaperin selvittämään, että kuinka pitkään mä pääsen tällä Vacole Q20 yhdellä latauksella. Ulkolämpötila oli noin -7 astetta pakkasta, keskinopeus pysyi siinä noin 25 kilometrin tuntinopeudessa, minä 65-kilosena ja sitten mulla oli 25 kilogramman edestä tavaraa kanssa mukana. Eli 90 kilogrammaa oli siinä tavallaan yhteensä kuskilla painoa ja mä saavutin itse asiassa 160 kilometriä ilman polkemista. Eli jos mä olisin polkenut vielä mukana, niin mä sanoisin, että kyllä yli 200 kilometriä pitäisi olla ihan helposti saavutettavissa. Sitten mä tein myös toisen testin, eli 40 kilometriä tunnissa oli keskinopeutena silloin. Se oli -15 asteen pakkasessa ja myös yhtä lailla 90 kilogramman kuskilla. Ja mä saavutin 60 kilometrin toimintasäteen, mikä on oikeasti itse asiassa yllättävänkin hyvä, kun alkaa miettiä, että vaikka tuossa sitä akkukapasiteettia niin onkin hyvin, silti se on tosi siistiä nähdä, että sä pääset saavuttaa noinkin pitkiä toimintasäteitä kuitenkin tämmöisellä suhteellisen halvalla sähköpyörällä. Sieltä tulee mukana tämmönen 1 4 ampeerin laturi, mikä on jo itse asiassa merkittävästi parempi, mitä normaalisti vakiona sähköpyörissä tulee mukana. Mulla oli sattumoisin näitä 2 kappaletta, koska mulla oli tommonen toinen Vacolen sähköpyörä ja ne käyttää näitä samoja liittimiä siinä. Eli mä pystyisin siis lataamaan tätä pyörää yhteensä niinku 8 ampeerin teholla, eli se on noin 500 wattia. Se tarkoittaa, että toi akku lataantuu tyhjästä ihan täyteen noin 3,7 tunnissa, vähän suurin piirtein 4 tuntia voidaan sanoa. Mulle itselle henkilökohtaisesti oikeasti toi nopea lataus on ihan siis sairaan tärkeää, koska ei ole oikeasti mitenkään hirveän epätavallista, että mä joudun ajamaan sähköpyörällä jopa ehkä 100 kilometriä päivässä, joten silloin se nopea lataus nimenomaan on aika välttämätön. Vaikka tässä riittää toimintasädettä, niin mä tykkään kyllä välillä ajella vähän kovempaakin, niin siinä mielessä se on ihan kiva, että mä voin vaan nopeasti heittää ton laturiin. Mukavana bonuksena on, että itse asiassa tohon akun päälle voi laittaa sivulaukut ja esim. Näihin Fiidon sivulaukkuihin, mitä mulla oli tuossa toimintasäde-testin aikana. Siihen mahtuisi molemmille puolille 500 wattitunnin varavirtalähteet, mitä mulla itse asiassa on, niin mä voisin ladata samaan aikaan, kun mä ajan. Se nyt ei ole ihan hirveän suositeltavaa ilmeisemmin, mutta se on kuitenkin mahdollista. Eli sitten periaatteessa se toimintasäde voisi nousta jopa yli sinne 240 kilometrin paikkeille, mikä on jo oikeasti siis niin paljon enemmän, että mä en usko, että kukaan ikinä tarvitsisi semmoista toimintasädettä joltain sähköpyörältä. Tää keskijousitus on aika sohvamainen, mikä on itse asiassa yllättävänkin mukava, koska kun alkaa miettimään, että jos sä ajat tuolla kaupungissa, niin siellä on aika paljon esimerkiksi kanttarikivityksiä, niin se on ihan kiva, että se ottaa niitä silleen mukavan pehmustavasti vastaan. Mutta sitten on toi etujousitus. Tää etujousitus on oikeasti aika jäykän puoleinen, että siinä on joustoa ehkä oikeasti vaan joku 50 mm ja se ei ole edes säädettävä, niin se kyllä oikeasti mun mielestä rajoittaa aika paljon sit kuitenkin tämän sähköpyörän niinku maastokykyjä ja silleen, että en mä kyllä tällä lähtisi minnekään maastoon ajelemaan, että mun mielestä mä kohtelisin tätä vaan pelkästään semmosena asfalttikruiserina, mikä sinänsä vähän hämää, koska tässä on kuitenkin 20 tuuman ja 4 tuumaa leveät renkaat, niin siinä mielessä voisi ajatella, että voisi ajella vähän enemmän maastossa, mutta ei, siihen tää ei oikein sovellu. Kuten ehkä näettekin tosta, niin toi on vähän kulunut tolleen oudosti, että sit on lähtenyt toi pinnote siitä päältä. Vähän silleen ikävää nähdä, että jo 1000 kilometrin jälkeen huomiona mä en oo pessyt tätä pyörää kertaakaan
ja ihan tarkoituksenmukaisesti, koska mun tarkoituksena oli siis tämän pyörän kanssa nyt vähän silleen, että näkis vähän tarkemmin, että mitkä komponentit kärsii nopeiten tämmöisessä Kiina-sähköpyörässä. Ehdottomasti tuo jousitus on kyllä siellä, että se varmasti tulee kulumaan nopeammin kuin muut semmoiset enemmän ehkä tunnetut merkit. Mä lähden kyllä sillä ajatuksella yleensä näiden Kiina-sähköpyörien kanssa, että jossain vaiheessa sitä omistusprosessia sä päivität niitä osia aina parempaan. Ja sen takia mun mielestä ehkä se alempi hinta on niinku perusteltua. Koska siinä on se, että välttämättä kaikille ei ole sitä alkusijoitusrahaa niin paljon, että sä voit heti heittää joku 5 tonnia sähköpyörään. Nämä Kiinan sähköpyörät ehkä mahdollistaa sen, että sä voit periaatteessa saada kuitenkin sen akkukapasiteetin ja tehon välittömästi. Sitten sä saat niitä parempia komponentteja sit myöhemmin, kun tavallaan nämä vanhat Kiina-komponentit alkaa kulumaan, niin sä voit ostaa parempaa siihen tilalle. Ja jos käydään kurkkaamassa, niin mä en kertaakaan. Mä en öljynnyt noita ketjuja tai laittanut mitään rasvaa ja ne on ruostunut nimenomaan ketju ja tää takavaihtaja täältä. Et jos katsotte tosta, niin tää on kyllä aika raffis kunnossa. Tän kaiken voisi ennaltaehkäistä, jos tosiaan laittaa sinne rasvaa tai pesis pyöränsä edes välillä. Mä oon nyt niinku pistänyt tän niin rankkaan koetukselle kuin vaan mahdollista, jos ehkä huomaatte. Niin toi poljin. Eli mä olin junassa ja multa kaato tää pyörä ja siinä oli sen verran painoa siinä päällä. Mulla oli just ne Fidon sivulaukut, niin ne kyllä pamautti sen verran kovaa siihen. Ja silloin toi kampi vaan yksinkertaisesti vääntyi, et sille ei nyt ihan hirveästi voinut mitään. Mun ideana on nyt se, että mä tekisin tälle semmosen täydellisen huoltovideon, että mitä kaikkea mun pitää vaihtaa tästä. Ja mistä mä ne ostan, kuinka paljon se kokonaiskustannus oikein tuli olemaan ja silleen. Tulee olla vähän mielenkiintoista vähän nähdä, että onko tämmöisen Kiinan pyörän omistaminen itse asiassa oikeasti edes halvempaa. Kun tuossa puhuttiin tuosta jousituksesta, niin puhutaan kans tästä penkistä. Eli tää penkki on kyllä pidemmillä matkoilla hieman jäykkä. Eli tommonen 50 kilometriä menee silleen hyvinkin mukavasti, mutta siitä pidemmillä matkoilla niin mä sanon, että sulla on melkein pakko olla jotain erikoispehmustetta siinä, koska tässä on tämmöiset saumat tässä penkissä, niin ne kyllä niin vähän painaa sinne ahteriin sen verran, että vaikka tää näyttää muhkealta, niin ei se itse asiassa oikeastaan oo niin pehmeä. Ja jos me hypätään tähän... Wow. Jos me hypätään tähän pyörän päälle, ajoasento mikä mulle tähän tulee, niin itse asiassa tää on mulle just passeli, mutta mä mietin sitä, että jos sä oot yhtään lyhyempi, niin sulla voi olla vähän vaikeutta niinku ylettyä näihin sarviin silleen mukavalla tavalla. Ja varsinkin jos sä mietit, että sä ajat pitkiä matkoja, niin ehkä tää ei välttämättä sovellu sulle, jos sä oot alle 170 senttiä. Ja sitten päästään siihen toiseen asiaan, eli jos sä oot niinku yli 185 senttiä, niin sit siinä on vähän se, että voi tuntua, että polkimet taas on niinku ihan liian kasassa. Tää on se ajoasento, niinku kuinka korkealle mun polvet tulee tässä. Tää on oikeesti aika 90 asteen kulma. Voi tulla vähän semmonen ahdas fiilis, että sä oot niinku ihan kasassa siinä pyörän päällä. Mutta jos tätä pyörää kohtelee enemmän niinku cruiserityylisenä, eikä niinku ehkä semmosena perinteisenä sähköpolkupyöränä, niin silloin se on ehkä enemmän anteeksi antava. Ja se on ehkä se, millä mä lähestyisin ylipäätänsä tätä sähköpyörää. Mainituista puutteista huolimatta, niin silti mun yleiset kokemukset tästä on ollut hyvinkin positiiviset. No ergonomian haasteet, mitä mulla tossa vähän niinku oli, niin mä oon saanut ne nyt selvitettyä, mä oon löytänyt siitä semmosen oikean asennon, pidemmät matkat on alkanut tuntua paljon luonnollisemmalta. Siinä on vähän se, että ylipäätänsä kun on uusi sähköpyörä, niin siinä pitää nähdä jonkin verran vaivaa, että se muodostuu siihen ja se alkaa tuntua nimenomaan omalta. Mulla on vähän se, että kun mä testaan niin paljon erilaisia sähköpyöriä, niin mä en oikein ikinä pääse niinku välttämättä yhteen sähköpyörään silleen enemmän tutustumaan. Ja nyt mä oon valinnut tän, koska mulle nimenomaan toi pitkä toimintasäde on ollut ihan järjettömän iso etu. Ja se on itse asiassa tehnyt tästä mun Vacole Q20 semmosen, että tää on ainoa sähköpyörä, missä mulla on riittävää toimintasädettä näihin mun peruspäiväajoihin edes. Erityisesti. Kun pitää mielessä, että tää pyörä maksaa vaan 1799 € ja koodilla BBG Boss Manatti se hinta tippuu alle 1750 €, niin aika monet näistä asioista on anteeksi annettavia ja nimenomaan sillä mielellä pitäen, että sä päivität niitä osia jossain vaiheessa aina parempaan. Vibestier muuten sanoi, että tähän olisi tulossa vielä ekstra alennus tossa niinku parin päivän päästä, joten edelleen ostamalla
pyörän ton mun linkin kautta, niin sä voit tukea tätä mun kanavaa, vaikka toi mun koodi ei toimiskaan. Ja oikeesti mä arvostan sitä tosi paljon, koska se mahdollistaa, että Buy Best Gear lähettää mulle lisää näitä sähköpyöriä testiin. Ja se tarkoittaa myös sitä, että mä voin tehdä lisää näitä videoita teille. Liity kans tonne mun Discordiin, siellä on videon kuvauksessa linkki, joten tuu ihmeessä puhumaan sähköpyöristä kaikkien kovien harrastajien kanssa. Ja mäkin hengailen siellä aika paljon, joten hei, nähdään siellä.